Kun silmäni mä auki saan ja sinut siinä näen mä ihan lähelläin. Niin lämpimänä vasten oot sä minun kylkeäin. Siihen mä jään, sä tuot niin hiljaa kätes kädellein. Sanot kultasein. Soli, katotko ton kärkän perään? Okei. Miksi naurat? Älä naura! Miksi nauroit? Ai, hauska. Pieni nainen jäätyy tänne. Okei, no niin, miten tän nyt saa pois? No. Koska tänään meillä ei ole kameraihmistä paikalla, niin... Koska tänään ei ole kuvaajaa paikalla, niin joudutaan itse kuvaamaan ja... Aina tuu tänne. Tänään meillä ei ole paikalla kuvaajaa, niin joudutaan ihan kahdestaan kuvaamaan. Anteeksi. Soli pyytää anteeksi, koska joudutaan itse kuvaamaan ja joudutaan... Suuren suosion saaneen Raamatun käännösnumeron jatko-osa. Tänään meillä on vuorossa... Miksi? Pitää sanoa, että se uusi käännös. Suuren menestyksen ja suosion saattelema... No niin. Mikä saa? Suomessa toimii monia eri herätysliikkeitä ja tänään haluttiin niitä esitellä ja niillä eri herätysliikkeillä on saa tulla, ei se silleen haittaa, mutta silitysläisyys voi olla enemmän oma juttu. Oliko se huono, jos vesit päähän? Ehkä silitysläisyys voi olla enemmän oma juttu. Se on vähän hellävaraisempi. Ei tästä tule mitään, jos sä painat mua. Ai paino. Mä en voi sille mitään. Tää on jotenkin mulle niin vaikea. Anteeksi. Ja tämmönen vielä melko tuntematon herätysliike on nimeltään kissismi. Miksi sä naurat? Sä ois mennyt täydellisen. Se on niin hieno. Mä haluan katsoa. Näin, ja viimeisenä meidän herätysliikesarjassa on nokialaisuus. Me löysin. Mihin se meni? Miksi se ollutkaan? Miten mun pitää herätä tohon kissismiin? En mä löytänyt sitä. Rakkaat levyjen ystävät, kuten varmasti tekin olette huomanneet, esimerkiksi oopperalaulajat tällaisissa, kuten Pajatson aariassa, jossa pitää nauraa, ja vastaavissa naurulauluissa nauravat niin tekopyhästi, sellainen teennäisesti. Ja minä olen sanonut siitä nyt jo kystä kyllin ja aion
demonstroida teille, miten on naurettava. Jos laulussa pitää nauraa, niin se pitää tulla suoraan sydämestä tähän malliin. Puppe. No niin, lähdetään. La la la. No niin. Riemuiten kun